ja toinen sulkee ja toinen yrittää saada pallon, ollaan tehty ennenkin. Ja. Sitten pelataan 3-3 vapaaheittotilanteesta. Eli tulee vapaaheitto ja suljetaan. Okay. No, pelataanko siinä ekassa siis vielä? Ei pelata 1-1, vaan suljetaan vaan. Tai pelataan sen verran, kun se suljet, niin yritätte siitä levypallosta taistella. Tietysti jos hyökkää saa levypallon, niin se saa itselleen pisteen. Jos puolustaja onnistuu puolustaa, niin se ei saa, niin sitten saa itselleen pisteen. Sen jälkeen, kun ollaan pelattu 3-3, heitellään vähän niille, otetaan heiton ja meitä oma heiton perään. Ajatellaan siinä levypallon menemistä. Ja sitten pelataan 5-5, niin että hyökkäjät on 3 sekunnin sisällä ja puolustajat on 3 sekunnin sisällä, hyökkäjät 3 pisteen sisällä, mutta 3 sekunnin ulkopuolella. Minä heitän ja sen jälkeen puolustajan pitää sulkea menemään ja hyökkäjät pitää sen menemään. Se oli nopea kertaus. Mutta aloitetaan siitä. Kerro. Niin, pelataanko me niin kuin normaalisti siitä yksi, like this. Yksi ja kaksi. Like pitkä, eli tonne ja takas. Three times. Ihan normaalisti. Mm. Mutta aloitetaan siitä, että 1-1. Eli puolustajat, ota itse, onko nyt kaksi? Mä en ole kun noit lähti 3. Ei kun 4. Lähti 4. Sitten mene kolmanneksi joku kukaan. Hyvä. Eli pallo lähtee puolustajan kanssa korin alta. Syötä hyökkääjälle, lähesty ja sulje ja taistelette levypallossa. Se kumpi saa pallon, niin saa 1 pisteen. Voidaanko minä ostaa? Silti taistelette levypallossa. Kiitos. Sille, ettei se heti olisi hakeutunut. Sama pari vapaa. Joo, sama pari vapaa. Voidaanko nostaa sille? Ei saa pistettä vaikka ne sisään. Pääty koreihin! Thank you.
sä oot sulkenut, niin pallo ehti yhden kerran pompata maahan ennen kuin sä meet hakemaan sen. Niin suljet niin hyvin, että se hyökkää ei pääse sieltä. Ja hyökkää saa pisteet, jos se saa sen pallon ennen kuin se pomppaa sinne maahan. Tai jos se nyt pomppaa, niin se ei ole mitään sieltä, mutta jos sä pääset hakemaan sen pallon. Mut miten se sitten menee, jos puolustaja saa suljettua sen yhden pompun ajan, mutta se hyökkää sen pallon? No, käykö se maalla sen, että jos se nyt saa suljettua, hey, one thing. One more thing. When we grab a rebound, kun Otto Pallokini kovasti molemmille kasilla. Kasissa. Okay? Kasilla, kasissa. Molemmilla käsillä. Okay? Strong both hands. Okay? You want to stay down there? Catch it, Noah.
Good, Milja. Good. But help me. Help me. That's right. Okay. Good.
Enter. Try to get the whole court. Ready now.
gets the rebound. I mean, offense gets the rebound. You have to find a player. Low to Bella, nobody out there. You have somebody like Bulls from Austin, like Vinay, Alton, Kleiner. Okay? So Peter Low to Lopez. Yo. That's why we gotta be in the sweat linea. Löytä pelaaja nopeasti. Tule valmiina Risto, auta. Good. Oh, good try, good try, good try. Good rebound, Made. Oh, don't throw it away, but good rebound. Good pass, Kaisa. Catch it two hands.
Find a player, find a player. Oh, we got a vaihto. Hey, Helmi, Lotta, mitä tapahtuu? Tai Helmi ja minä. Nope, Lotta Markkinen. Mitä tapahtuu, jos Henry tapahtuu? Vaihto, joo. Ja kommunikoida. Sano vaihto. Good, Kia. Nice. Way to be clever. Clever. Oh, good. Good. Oh, you got to be strong, Yamina. That's such a good rebound. Good help, Sara. Good help. Good. That's okay. That's good defense. Sometimes you play good defense and they still score. And that's okay. Good help. Good closeout. Got it. Oh.
Shot, Helmy. Good, Mila. Oh! Hei, kaikki olette vettä.